Mä oon kiropraktikko Kimmo Heinonen ja mä haluaisin kertoa sulle nyt iskiaksesta ja sen hoidosta. Alaselkäkipu ja siihen liittyvät hermopinteet, jotka aiheuttaa iskiashermon puristustilan, se on yksi yleisimpiä meidän vastaanotolle tulevia oireita, joita ihmiset tulee hoidattamaan. Täällä nikamien välissä on tällainen välilevy, jonka ravinnon saanti on täysin riippuvainen nivelen aiheuttamasta liikkeestä, siitä pumppausmekanismista. Jos tänne rankaa tulee nivelen toimintahäiriö ja lukkiutuma, niin se välilevyn ravinnon saanti heikkenee. Ja se aiheuttaa sen, että tämä kulmavikaprosessi lähtee etenemään nopeutetussa tahdissa. Jossakin vaiheessa yleensä tämä välilevyn ulkokuori menee sillä tavalla rikki, että tämä geelimäinen massa pääsee täältä pullahtamaan läpi. Ja nyt kun se tulee, niitä on eri asteisia, kun se geelimäinen massa pääsee tulemaan sieltä läpi, niin se aiheuttaa yleensä painetta ja puristusta tähän hermoon, ja se aiheuttaa tulehdustilan tähän hermojuuren ympärille. Ja nyt jos hermoon tulee painetta, niin se aiheuttaa todella todella tuskaista kipua. Nämä hermot, jotka tulee täältä selkänikamin välistä, täältä selkäytimestä, niiden tehtävä on viedä viestiä aivoista kehon eri osiin. Eli esimerkiksi täällä alaselästä tuo iskiashermo, sen tehtävänä on hermottaa jalan tuntemuksia, jalan lihasten voimaa ja niin edespäin. Ja nämä on niin kuin sähköjohtoja nämä hermot. Ja jos tänne rankaan tulee esimerkiksi välilevyn pullistuma, että tuo geelimäinen massa painaa tuota hermoa, niin se aika usein oireilee alussa sillä tavalla, että selkä tulee kipeäksi. Se pikkuhiljaa siirtyy tuonne pakaraan, takareiteen, pohkeeseen ja jalkaan. Ja se on erittäin erittäin kivulias ja ikävä ongelma ja tuntuu, että mikään asento ei oikein auta. Me kiropraktikot ei pystytä sitä välilevyä itseään korjaamaan. Sen pyrkii elimistö itse korjaamaan, mutta me pyritään korjaamaan se ongelma, mikä on aiheuttanut sen välilevyn tyrän. Eli meidän tehtävänämme on etsiä sieltä selkärangasta nämä lukkiutuneet nivelet ja avata ne lukkiutuneet nivelet, että siellä pääsisi aineenvaihdunta pelaamaan ja pikkuhiljaa tulehdusprosessi rauhoittumaan, suojajännitys lihaksista helpottaa ja kipu alkaa pikkuhiljaa helpottamaan. Ja aika usein pystytään jopa välttymään ikäviltä leikkauksilta tällä kiropraktisella hoidolla.